Handmade in Finland. Nyt on testissä tällaiset Havu Snout Ahma 152. Ja mitäs näistä nyt voisi kertoa? Hinta on semmonen 350. Ja Ilmansiteitä. Ilmansiteitä. Ja nythän näissä on sitten nämä Rottefellan magnumit laitettu kiinni. Ja koivua. Sitten vissiin kuusta. Ja kantit, jos vertaa vaikka johonkin muihin suksiin, niin nämä menee nyt täältä ylhäältä alas asti. Et siellä on kantti koko matkalta. Sitten jos miettii tätä profiilia muuten, niin näyttää aika suoralta, mutta siinä on jonkun verran kuitenkin sitä. Tää vyötärö on vähän kapeampi kuin nämä kärjet. Eikös kärjet ollut teili ja no se oli 130 milliä about ja Kyllä. keskeltä sitten 10-15 milliä kapeampi. Joo. Sitten mitäs muuta? No sitten erona ehkä niin kuin taas vaikka OAC-karriin, niin tässä ei ole tätä, mitä se sitten onkaan, semmoinen kaarevuutta. Olisiko jalkavuus? Jalkavuus, niin nämä on aika suorat. Eli vähän niin kuin laskettelusuksi on tää profiili. Ja twin tippi molemmissa päissä on siis käyristys. Ja mitähän muuta? Pohjapuoli. Skinny on tämän kokoinen. Eli jos joku muistaa karrin, niin siinä se on pikkasen isompi. Se on tänne reunaan asti. Ja tää on mohairia myös. Miksit mohair. Joo. Siellä on nailonin seassa. Niin. Ja sitten tää luistopuoli, niin tosiaan sivuilla kyllä lukee mitä se oli, mutta siis jotain muovisekoitetta taisi olla. Siinähän on siis, jos sivuihin ei uskomista, niin muistaakseni 60% kierrätettyä tavaraa siinä. Joo. Muovissa. Että. Mitähän vielä? Eikös näiden heppujen tavallaan niinku yksi agenda on tämmöiset niinku, lähimetsästä olevat puut ja ympäristöasiat muutenkin. Niin, sydäntä lähellä. Ekologisuus oli näissä suksissa se kantava ajatus, että käytetään mahdollisimman vähän muovia, koska muovihan on, niin kuin tiedetään, niin se on pitän päälle pahasta. Siitä halutaan eroa. Joo, tai muovi on varmaan ihan jees, mutta sitä ei tarvitse yhtään tuottaa lisää muovia maailmaan. Niin. Se mikä meillä pyörii täällä jo valtamerissä ja sun muualla, niin voidaan sitten hyödyntää uudelleen käyttöön ja keräillään valtameristä pois ja pannaan suksien pohjaa uudestaan takaisin. Kyllä. Ja sitten ominaisuuksista, niin tässä on nyt vähän aikaa vasta hiihdelty, mutta näkisin, että kantavuus on tosi hyvä. Ja sitten se, miten se nousee lumen pintaan, niin on kyllä hyvä. Ja sitten senkin tässä voi nyt mainita, että tämä niin kuin keskikohta tästä, tai sanotaan näin, että mihin kohtaan tämä side on laitettu, niin se on tämä, mihin tämä monon rauta tulee, se on keskellä nyt tässä suksessa. Tai tässä, niin kuin miten mä sen laitoin. Sen voisi kuulemma laittaa sentin eteenkin päin, että semmoiset ohjeet tuli. Mutta tää on nyt täysin keskellä ja huomasin vaan, että ihan hyvä se on siinä. Ja verrattaen nyt sitten edelliseen sukseen tai mikä sulla nyt löytyy varastosta edelleen, niin siellähän se suksi tai side on siis taaempana. Johtuen siitä, että se on siellä originaalireiissä ja originaalireikien mukaan side asettuu taaksemmas. Kyllä. Ja sit, jos en ole varma nyt just tästä liukulumikengästä, mutta onko täällä jotain pellavaa täällä välissä? Ainakin niihin tämä firma tekee myös niitä laskettelusuksia, vapaalaskusuksia, siellä nyt ainakin on varmaan sitten pellavat välissä. No mä sain semmoisen niinku viestin, että kun mä kyselin tuosta pidemmästä mallista, kettumallista, niin että siellä on yksi kerros pellama-laminointia siellä välissä ja voidaan sitten tarvittaessa lisätä sitä lisäkin, jos tarvitsee. Eli varmaan pystyy, jos on kiinnostaa tehdä niinku uniikit sukset, niin voipi varmaan jutella puhelimessa tai jossain muualla, kysyä mikä on työkuorma ja jos sinne mahtuu, niin pyytää sellaiset sukset kun haluaa. En ole varma, mutta näin kuvittelisin. Niin, ainakin siellä oli
Joo, sen mäkin näen, että siellä myös pystyy tehdä erinäköisiä laaserointeja. Että voi kustomoida siinä mielessä näitä oman näköiseksi. Että näähän nyt on ihan silleen hyllystä otettu suoraan, että ei ole mitään kustomointia. Mutta ei siinä. Jatketaan matkaa ja hiihdellään lisää. Päiväaiheena oli noi Havusnoun ahmasukset ja mä puhun muuten suksista nyt tästä lähtien aina. Mä tykkäisin paljon enemmän. Mutta kun ne on tämän päivän kontsa, niin me haetaan niille vähän tämmöisiä tyypillisiä tai epätyypillisiä paikkoja, mistä voisi mennä. Jokuhan tietysti sanoo, että se voisi kiertää, mutta me ollaan tultu tekemään tänne niitä, että me ei niinku kierretä, vaan me haastetaan noita paikkoja. Katsotaan mikä on. Jyrkän nousun jälkeen on aina alamäki. Ja alamäki on jees. Niin lähdetään katsoa tää ensimmäinen testisetti. Kyllä, tää on nyt hyvin jyrkkä. Mä voin kokeilla pääseekö tän niinku suorilla, niin ei varmasti kyllä pääse. Tässä joutuu ottaa, no kyllä periaatteessa pääsee, jos... No tästä tulee vähän tekniikkaa myös. Et sauvathan on sitä varten hyvä olla, että otat vaan niinku niille kunnolla voimaa, niin et nythän se niinku liukuu, mutta sitten kun tästä punnertaa, niin pitää olla ehkä vähän käsissä voimaa, että pääsee tänne. Ja mikä sen jälkeen sitten on? Lasku. Olisiko se linja tosta? Mennään täältä vähän eri tavalla nyt. Tossa ei nyt oikein ole linjaa oikein. No mä sanoisin, että tosta kun lähdet menemään alas nätisti oikealle pikkasen. Tästä tuut heti tän... Tosta. Niin, laske tonne meidän suksin jälkiin. Niin. Ei päästään kattoo päivän ensimmäinen Kaatuminen. Niin. Hyvä tellu, vasen eteen ja lähdet Se kaartamaan. on se vaikeampi puoli. Joo. Tällaista tää on. Niin toihan se idea, että verrattuna lumikenkiin, että kiivetä voi, vähän hankalampi on mennä, mutta heti pääsee liukuun sen jälkeen. Ja tämä on semmoinen syklinen tapahtuma, mitä tapahtuu. Täällä on 100 kumpua, mitkä me kiivetään ylös päivän mittaan. Ehkä joskus vähemmän, joskus vähän enemmän. Ei sillä ole väliä, mutta paljon niitä kuitenkin on. Ja se on se idea, koska noissa kummuissa löytyy myös se lumi. Se hyvä lumi, se hyvä pehmeä lumi. Ja sitä varten nämä on sukset. Ai niin, Nagi Oaset. Ne on tuolla ne havut. Ja tää oli tosiaan sitten se niinku perusjuttu. Tasamaalla hiihtely. Tässä on lunta nyt Kallio saakka. Niin oisko... No tässä on ehkä puoli metriä maksimissaan. Puoli metriä on lunta nyt. Suksi, vasen suksi nousi tuohon. Niin, mä huomasin. Uimaan sitä. Mitäs tänään syödään? Mitä sinä syöt? No tänään syödään kevyt pussi kamaa, että Spagetti. taattua suolaa ja sitten onko se, mikähän siinä on se, mitä lyödään kaikkiin sitä samaa
makeutusainetta, ei se ole makeutusaine, mikä se on suola? Lihaliemi uutio. Tämä on se joku keltainen suola, natrium, mikä se on? Glutamaatti. Se millä saadaan se koukuttava maku. Niin varmasti. No mullahan on, katsotaan, tää on kokeilus tämmönen Primuksen aika pieni tämmönen ruokatermos. Tänne mahtui just yksi tämmönen kuiva ruoka tänne sisälle ja katsotaan nyt millainen se on. Tää on nyt ollut täällä joku 3 tuntia varmaan. Siis mulla on kiehuvat vedet ollut siellä ja nyt jännittää, että onko tää vielä lämmintä. Mut katsotaan sitä sitten. Ja kyllä semmoista talvisäätöä. Kuka ottaa USB-pistokkeella toimivan keittimen? Ei vitsi, ja se meni sinne. Tästähän on tehty video tästä juuvista. Oh. Käykää kattoo se, jos haluatte tietää tästä enemmän. Tää on täydellinen kotalämmitin, mutta mä tykkään käyttää tätä myös tämmöisenä niinku, retkitulena, koska taas jälleen kerran mehän ollaan täällä kansallispuistoalueella ja me ei täältä puita katkota. Tämä on siis valtion maita, että täällä niinku tulenteko on sallittua, mutta retkikeittimellä. Muutenhan ei saa tehdä muuta kuin merkityillä tulipaikoilla tulia. Niin tässä oli joskus semmoinen kohu, tässä tätä tutkittiin ja hutkittiin ja tehtiin lainsäädäntöä siihen, että missä täällä saa polttaa, mutta meillä nyt on siis periaatteen se, että me tuodaan kamat mukana, syntyy roskaa, viedään roskat pois, me tuodaan puut. Meillä on joulupukki tuolla puuta. Kyllä. Ja tämmöistä pilkettä. Palaa hyvin. Ei tarvitse katkoa oksia luonnosta ja no ei paina repussa yhtään mitään. Ja saa oikeesti tuletkin aikaiseksi. Ja nyt kun mä teen vielä tuossa ruoan lämmityksen, niin, tai itse asiassa keiton vielä, tai siis mikä se nyt on, mä mitään keittoa teen, vaan mä joudun keittämään vettä, että mä saan ruoan. Ja sit siinä on haudutusaika vielä. Mulla on muuten Lapin tervasia myös mukana repussa vähän se. Niin tässä on nyt tämmönen, että ei niinku jaksa, katsotaan miten tässä käy, mutta ei niinku jaksa sytyttää ollenkaan. Niin käykö tässä niinku niin sanotusti tästä vielä. Joko se sama? Aina sama juttu, jos ei jaksa tehdä alkuun asiat hyvin, niin ei ne loputkaan toimisi. Mitähän se oli? Tuolitaanko? Mitä sinä sanot? Näynkö mä oikeesti? Kyllä mä näen. Kyllä sä näyt sieltä. Mitäs nyt on meidän perinteinen tavallaan tämmönen testipäivän tai hiihtopäivän. Tänään oli testipäivä. Testipäivä. Tänään ei panostettu niin paljon siihen, että tulisi
niinku tosi paljon kilsoja, vaan lähinnä haettiin niinku peruspaikat, mistä tiedetään niinku muidenkin suksien käyttäytyminen, niin käytiin tsekkaa ne paikat ja nyt ollaan tässä sitten lopputauolla niin sanotusti. Tämä ei ole puolen välin tauko, vaan tämä on niinku aina lopputauko, että tässä on sitten kotiin semmonen puolen tunnin puristus. Mutta mites pidit? Joo. Kyllä ne hyvät on. Siis on tyytyväinen. Ehkä siinä on nyt käynyt silleen niissä vanhoissa suksissa, että tää side oli niissä mitä se nyt olisi ollut? No ton verran ainakin, onko tuossa 6 senttiä, mitä tässä on 5 senttiä edempänä, jolloin se on ollut se vanha suksi pikkasen etupainoinen. Niin nyt kun tää on oikeasti oikeassa kohdassa, niin tää huomasi, että näillähän pystyy kääntyykin paljon paremmin. Ja sitten jos siihen pitoon vielä ottaa kantaa, niin joo, ei ole niin paljon pitoa kuin OAC:n karreissa. Mutta kyllä pärjää ihan hyvin, että ei tossa mitään ongelmia ollut käytännössä missään mäissä. Siinähän on siis semmonen juttu, että kun itsellä on noin 160 OAC:n XDD, XGGT, bla bla bla, just ne. Niin nehän on tietysti kapeammat eikä niissä ole pitoa ja sä oot kävellyt pitkin jyrkkiä mäkiä aina ylös ja mä sitten rämmin niillä perässä sen mitä rämmiä. Mutta noihan on niinku ihan törkeä siistin näköiset ensinnäkin. Tietysti sillä ei ole niinku, joillekin ei mitään väliä, että miltä asiat näyttää, mutta toi niinku muovisukseen nähden, niin tuo väritys niinku sopii tänne meidän luontoon kuin nenänpäähän. Ja niinku painota sitä, että se nyt ei kaikille tarkoita yhtään mitään, mutta itselle se tekee hyvä fiiliksi, että tuohon on varmaan kaverit hakenut tuohon noita meidän luonnon värejä, jos tuohon katsoo honkaa tai mäntyä tuossa takana, missä on harmaa punaisen ruskeen tommonen kuori, niin tuosta löytyy aika hyvin sitä kamaa. Sitten tuossa on tietysti tuo koivu, mikä on tuosta blankkoa, mutta mites hiihdettävyys? Hiihdettävyys on hyvä. Siis nousee hyvin lumen päälle. Ei sukella. Ja osittain varmaan johtuu siitä, että side on taas oikeassa kohdassa. Ja niin, sitten tosiaan eihän näillä pari tuntia tuli hiihdettyä ja muutamat kerrat sukset meni silleen ristiin rastiin, niin tänne alkaa sitten tulee aika herkästi tällaisia pieniä jälkiä. Mutta siihenhän on keinot, millä ne saa sitten tällaiset sukset kyllä korjattua. Joo, siinä tosiaan on tommonen puuviilu tuossa pinnassa, niin kuin valmistajan sivultakin kerrotaan. Ja viiluhan on, en osaa sanoa nyt silmämääräisesti, sanoisin, että tommonen 1,5 millin paksunen tai maksimissaan 2 millin paksunen viilu. Ja siihen kun kantti osuu, niin kyllä se sitä sipasee reunaa sitten. Ja se puu sen verran pehmeitä on, mutta siinähän niin rupeaa olla käytön jälkiä ja tulee niin sanottua patinaa. Patinaa, jota ei sitten muovisukseen enää tuukkaa patinaa. No ihan helppo sitten sipasta vaan sändiksellä eli hiekkapaperilla nurkat alas ja mä en tiedä, täytyy varmaan kysellä tuolta Havusnoolta, että jos oli joku lakka pinnassa, että mikä sen lakan kanssa voi laittaa, että me itse käyttäisiin jotain puuvahaa tai muuta, että soveltuuko se niinku sen lakan kanssa toimimaan. Tai joku parafiiniöljy tai mikä nyt ikinä onkaan. Joo, mä voin tästä nyt näyttää tosiaan, jos tuossa näkyy, niin tuommoinen vekki tuli siitä, kun mun kantti osui yhdessä vaiheessa tohon ja sitten tohon tuli pieni vekki. Ja sitten tuolla takanakin on ehkä jotain, mutta nehän on käytön jälkiä. Näin on. Et jos ne löytyy tuolta kaapista vielä niinku vuoden jälkeen tai 2 vuoden jälkeen ihan tuliteränä, niin sitten on ostettu koristeeksi. Näin on.
tänne vähän vasemmalle suuntaan. Ja sä menit sinne. Sekin on hyvä. Oho.